Moikka ja tervetuloa Ihmemutsin uuteen videoon. Just tiputin Laran kaverisynttäreille ja nyt mä käyn ekana Oliverissa ja sit sen jälkeen lähdetään ruokaostoksille. En oo ihan varma vielä, että mennäänkö Prismaan vai mennäänkö Lidliin vai mennäänkö molempiin. Tervetuloa uuteen videoon. Kolikko. Kassit. Kotona ollaan ja tuolla näkyy sitten taas viikon ruokaostokset ja esitellään ne nyt. Yhteissumma 128,16 ja kävin Prismassa pelkästään. Muutamia täydennysostoksia ja muutamia semmoisia ihan perus joka viikkosia. No lähdetään vihanneksista ensin. Porkkanoita 2 kiloa. Näitä menee meille tosi paljon. Melkein jokaisella ruualla päivällisellä on porkkanoita. Miniluumu tomaatteja. Meidän Lara vetää näitä kuin namia. Ja mikä siinä? Se on tosi hyvä. Sekä marsuille. Perunoita. Punasipulia, tomaatteja ja valkosipulia. Sitten on selleri. Kurkkuja 3 kappaletta, kesäkurpissa, pinaattia, kukkakaalia, kosmopolitan salaattia. Siellä ei ollut romaineja, mikä kuuluisi siihen meidän reseptiin, mutta mennään tällä. Sitten nämä on lasten omenat. Oliko näitä? Mä olisin halunnut ilman muovipussia, mutta ne oli tosi isoja, mitkä oli irtona ja nämä on sopivan kokoisia. Me otettiin nyt sitten näitä omenoita. Onko näitä nyt 1,5 kiloa tässä? Sitten on vihreitä omenia miehen puuroon. Ne on Granny Smithejä. Nyt löytyi kivan pieniä. Sitten avokaadoja. Osa on pehmeitä, osa jää kyllä vähäksi aikaa oottelee. Se on ihan hyvä. Jääsalaattia, muutama päärynä, klementtiini, viinirypäleitä. Hirveästi yritän nyt ostaa vihanneksia ja hedelmiä, että lapset rupeaisivat syömään niitä myös. Maitoja, täysmaitoa tällä kertaa 2 litraa. Jogurtteja, maustamatonta 1. Ja metsämaan sikkajogurttia 1 litra. Sitten kauramaitoa 2 litraa. Nami hyllyltä lähti viikonloppu lauantainameiksi. Nämä menee Jonathanille ja Laralle ja tää on sitten Tomaksen. Sitten tomaatti, sose, mustapippurijauhe. Maapähkinä voi. Kaakaolevite. Joo, maapähkinä voi. Ja kaakaolevite. Maissi pakkasesta ja mustia papuja. 2 rasia tai noita pakettia. Riisikakkuja näitä ihan perus merisuolalla maustettuja niin 2 kappaletta. Aapiskeksejä. Nämä on tämmöisiä, jos jotain namia tai jotain haluaa lapset,
Niin nämä on mun mielestä ihan hyviä. Näitä oli meillä uutena vuotena ja ne tykkäs näistä kyllä. Ei tarvi aina olla niin makeeta. Myslipatukoita 2 rasiaa. Kookosmaitoa. Sitten mehukatti. Me ollaan nyt ruvettu tykkään tästä sinisestä mehukatista. Sitten BBQ-kastike. Sitten siellä on spagetti. Nämä oli meille uutta. Ostettiin ihan heräteostoksena meidän chicken slidersiin, sämpylöiksi. Ja nämä oli ihan törkeen hyviä. Nämä oli siis tosi hyviä. Pehmeä ruissämpylä. Maistui ihan kuin reissumieheltä, mutta kuitenkin sämpylältä. Et ihan suosittelen kokeilemaan. Spagetti. Sitten vaaleet, tai no ei enää vaaleet, kun mä en enää osta vaaleet leipää meille. Täysjyvä paahtoleipä. Sitten muroja, tortilla sipsejä, näitä tulee meidän takosalaattiin. Ja sit lapset välillä syö niitä. Ja sitten muuta kuin ruokaa, niin miehen dödö. Nyt on tullut meidänkin Prismaan Scrub Mami, ja mun Scrub Mami on kyllä siinä kunnossa, että uutta tarvittiinkin. Niin se. Iso paketti vessapapereita, ei tarvitse vähän aikaa taas ostaa. Mä haluan aina ostaa ton ison Prismasta, jos on mahdollista. Sitten vielä ne lihat. Yritetään etsiä mahdollisimman ei-prosessoitua filettä leivän päälle. Niin me otettiin nyt tää savuhovi testiin. Ja tää lupailee nyt täällä, että 95% olisi lihaa. Jos joku tietää paremmin, että mikä on täysin tosi hyvä koko lihavalmiste, niin kuin leikkele, niin heittäkää kommentteihin. Me otettiin tää testiin nyt sekä Atrian kalkkunaleike. Tää ohuen ohut. Ja tässä sanotaan, että lihapitoisuus on 65. Et se on niinku paljon vähemmän kuin tossa. Mut mä en tiedä, jos siellä on joku katsojissa, joka tietää, että mikä on paras leike. Niinku, että siinä ei ole mitään, tai ei ainakaan hirveän paljon olisi niitä lisäaineita. Että se olisi koko lihavalmiste. Ja mun mielestä olisi tärkeää, että se olisi Suomesta. Sitten kevyt jauhelihaa nyt sitten 3x400 grammaa. Ja kanan fileleikettä 3x800. Ja sitten siellä on vielä pohjalla porsaan ulkofile. Nyt oli yes minus 30. Niin jos haluatte, niin laittakaa kommenttia, haluatteko te näistä, just näistä, niin ensi viikon semmoinen kooste, että mitä ruokaa mä näistä tein, niin heittäkää kommentteihin siitä toive. Mut tosiaan, 120 jotain euroa. Et 128 euroa. Siellä oli aika paljon sellaista, mitä ei osteta joka viikko. Esimerkiksi Scrub Mami, vessapaperit, dödö, barbecue, siis toi BBQ-kastike, sipsit, koska toi sipsikassi menee meillä pari viikkoa. Ja sitten oli muutama muukin juttu. Mutta hyvät bonukset tuli tästäkin sitten. Pitää vielä katsoa, että miten verran tästä sai bonusta. Siltä näytti meidän viikon ruokaostokset. Ja nyt mä näytän vielä lopuksi, että mä näytän lopuksi vielä, että miten mä säilytän ne, kun mä ne oon tosta pöydältä laittanut paikalle. Kiitos, kun katsoit tämän videon.
Nähdään huomenna uuden videon parissa. Moikka!